Mitä tehdä, jos kaveri on loukannut sua ja se ei tiedä sitä? Tuli kysymys seuraajalta. No mä sanoisin, että jos sä oot sen tyyppinen, että sä välttelet konfliktia ja sä toivoisit, että asiat vaan lutviutuu itsestään, tai jos sulla on tapana lakasta maton alla ja toivoa, että ajan kanssa menee ohi, niin vaikka se tuntuisi vaikealta, niin sano sille kaverille ihan suoraan, että hei, toi mitä sä teit tai sanoit tai jätit tekemättä, niin loukkas mua tosi paljon, koska se ei voi tietää, jos sä et kerro. Jos me vain oletetaan ja toivotaan, niin usein silloin asiat ei tapahdu, koska se toinen ei välttämättä tiedä, että mitä me ajatellaan. Näin mä neuvoisin, jos se on hyvä ystävä, jonka kanssa sä haluat ylläpitää ystävyyssuhdetta. Jos se on sulle täysin merkityksetön ihminen tai sä et halua olla jatkossa kavereita, niin sitten mä en varmaan tekisi mitään, vaan antaisin vaan ajan kulua